Hei, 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 tuo alas sieltä sfääreistäs. Kop, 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 onks ravintoloitsija Nikkinen kotona? Pitäis tulla duuni. Mikä se oikein kärventää? Mua kärventää noin sun ruumiista irtautumissessiot työaikana. Sori. Kelaa koko ajan jenniä, mä oon ihan pihalla. Aika pelottavaa. Kuin ne? Normaalisti tässä vaiheessa nyt muistaa enää kuka joku Jenni Vainio. Mulla olisi uusi Hani kainalossa. Ehkä toi ei liity Jenni ollenkaan, vaan Toni. Oh, joo, sulle ja Tonilla on samanlainen kieroon kasvanut kilpailuvietti. Ja nyt tekin saatte Jenni pokaalista. 3 tuoppia ja viini, 2 mozzarella juustoa ja kahvia.